Siellä on hirmu monta liikenneympyrää. Todella hyvä grilli, jonkinnäköinen semmoinen kohtalonjohdatus tai jotain sellaista. Mut mitäs biljardi? No, nyt kun kysyit, niin... Kato! Mä pahoittelen jo nyt, en mä puhunut niin paljon, että... Piti biljardia pelata nyt. No mut näin siinä voi käydä, ei siinä mitään. Näin se on, hieman biljardi minuunkin liittyy. Morjes kaikki. Katso tällä hetkellä Billiard Lovers Finlandia Guest Room. Tänään meillä on vähän ehkä tavallisuudesta poikkeava vieras. Ja hieman siihen biljardikin liittyy, mutta meillä on tänään vieraana Juuso Mäkilähde. Tervetuloa. Kiitos paljon. Näin se on, hieman biljardi minuunkin liittyy. Kyllä, mutta se selvii myöhemmin, miten se liittyy. Mutta tosi upea, että tämä onnistui ja toivon mukaan jatkossa myös meillä on paljon erilaisia vieraita. Nyt tähän mennessä on ollut pelkästään biljardin ammattilaisia maailman mestareista Suomen mestareihin ja niin edespäin, mutta... Oho, tulee vähän paineita tässä, mutta ei se mitään. Mutta mua on kiinnostanut se, että... Tai ylipäätänsäkin kiinnostanut ihmiset, ketkä tekee erilaisia ammatteja ja töitä, TV:tä ja... Kaiken näköisiä sellaisia duuneja, mitkä ei ole ihan sellaisia normaali töitä. Jos nyt voisi näin niin kuin rumastikin ehkä sanoa, että normaali työ. Ei se oikea työhän se ei. Niin. Sitä meille aika paljon aina välillä sanotaankin, että eihän toi niin kuin oikea työ ole. Mutta kyllä se sitäkin tässä maassa varsinkin, niin varsinkin tämä media-ala on ehkä sellainen, että mahdollisuuksia menestyä on kuitenkin aika vähän, ja sitten Suomi on sillä tavalla kiva pieni maa, että täällä ei kyllä tällä lailla pääse rikastumaan, että kyllä tämä sitten niin kuin aika tavalliselta niin kuin mun kannalta näyttäytyy, mutta mä ymmärrän sen hyvin, että sitten taas ihmiset tämän alan ulkopuolella, se tuntuu jännittävältä, ja kun siihen liittyy semmoista kaikkea. Ylipäätään se, että kun mut voi nähdä siellä telkkariruudussa, niin sehän on erikoista. Joo. Ja kyllä mä sitä mieltä on, että se ihan oikea työ on ja vaatii varmasti ehkä jopa enemmän kuin joku normaali työ 7.5-4. Niin, se riippuu vähän sitten, että mitä tekee ja miten sitä tekee. No. Mutta sano kaksi asiaa, mitä muut ei tiedä. Musta. Esimerkiksi sun kollegat. Mun kollegat, toi onkin aika haastava kysymys sen takia, koska varsinkin radio on semmoinen niin kuin työ, että siinä niiden omien kollegoiden kanssa niin, täytyy saada se kemia pelaamaan, ja se on sellaista, niin kuin, että siellä studiossa ollaan kahdestaan, kolmestaan tai neljästään, niin siellä tulee kyllä jaettua niin kuin tosi paljon niin kuin kaiken näköisiä asioita sillä tavalla, mä luulen, että mun lähimmät kollegat tietää musta kyllä niin kuin jopa enemmän kuin mun puoliso, koska heidän kanssa mä vietän niin paljon aikaa ja ollaan niin kuin sillä tavalla jotenkin keskustellaan kaikesta, puhutaan kaiken näköisistä asioista. Mutta jos nyt mietin, että mikä olisi semmoinen asia, mitä munkaan kollegat ei musta ehkä tiedä, niin on se, että kun mun piti mennä lukioon, aikoinaan, niin mä asuin tuolla Keski-Suomessa ja mä olisin halunnut Jyväskylän Lyseon lukioon. Ja sit mun keskiarvo ei riittänytkään sinne. Mä en saanut nostettua sitä tarpeeksi, että mä olisin päässyt sinne. Se oli mulle niin kova paikka, että kun mä sain kuulla siitä, mä olin mun mummolassa käymässä. Se oli niin kova paikka mulle siitä, että mä aloin itkeä ja menin pöydän alle itkemään sitä silloin 9-luokkalaisena. Niin tää on semmonen asia, yksi asia, mitä mä tiedän, että mä en ole varmasti tätä itse asiassa kertonut. Varmaan kenellekään. Tietääköhän mun puolisokaan itse asiassa tätä? No, tämän jälkeen tietää. Niin. näin. Okei, no se oli ensimmäinen, mutta palataan siihen toiseen myöhemmin. Joo. Sä oot kotoisin Imatralta,
Ja Jämsästä. Joo, mä oon sillä lailla hankala, että mä tiedän, että jos joku yrittää niin kuin selvittää, että no mistä toi mies oikein on kotosi. Tätä mä usein vastaan, että no kun mä en ole vähän niin kuin oikein mistään kotoisin, mutta kyllä nämä kaksi paikkaa on semmoisia, että Imatran mä mainitsen yleensä sen takia, koska se on, niin kuin, se on paikka, missä mä oon, jos ei nyt lasketa, ehkä nyt mä oon asunut niin kuin pääkaupunkiseudulla pitkään, mutta Imatralla mä asuin lapsuudessa 10 vuotta, niin se on niin kuin pitkä ajanjakso, ja sitten taas tuo Jämsä on sellainen, että kun siellä mä oon viettänyt sen niin kuin yläaste lukioijan, niin se on mulle sellainen, niin kuin, ehkä se mun identiteetti on siellä rakentunut, joten kyllä mä sitten sanoisin sillä tavalla, että se Jämsä nyt sitten on niin kuin lähin oikea vastaus siihen, että kyllä se ehkä se semmoinen keskisuomalainen suomalaisuus ja sitten se jämsäläisyys, niin muhun on eniten iskostunut. Mitä hyvää on Jämsässä? No. Yksi asia. Jämsässä on todella hyvä grilli. Pysäkkigrilli siinä, se oli vielä ihan lähellä, missä me asuttiin. No se on kyllä oikeastaan jo aika paljon, jos se on oikeasti hyvä se grilli. Se on erittäin hyvä. Niitä on aika vähän nyt niin on. Suomessa. Niin on, mutta grillit siis, grillikioskit, vähän alkaa olemaan niin kuin valitettavasti katoava kansanperinne. Mä niin kuin liputan niiden puolesta isosti. Mutta joo, se oli hyvä ja siellä oli hyvät makkaraperunat. Mä sanoisin, että Jämsä oli sit toinen hyvä paikka Jämsässä, minkä itse asiassa suuri osa ihmistä tietää, on Himos. No joo, Himoshan on Jämsässä ja sehän tarjosi upeat niin kuin mahdollisuudet. Mäkin harrastin lumilautailua silloin teini-ikäisenä, niin sehän tarjosi hienot niin kuin mahdollisuudet siihen. Ja sitten ehkä niin kuin Jämsässä semmoinen ylipäätään monella pienemmällä paikkakunnalla, mikä mun mielestä on hyvä, on, että se tarjoaa kyllä, ei varmasti kaikille, mutta mä koen näin, että mulle ainakin niin kuin tämmöinen pieni paikkakunta tarjosi aika semmoisen turvallisen ja hyvän niin kuin lapsuuden ja nuoruuden. Koska on pienempi paikkakunta, sitten siellä jotenkin kavereita oli kuitenkin kohtuu helppo saada, ja sitten siellä ollaan vähän sillain niin kuin isompien kaupunkien houkutuksista kaukana. En tiedä enää nykyisin, kun on kaikki somet ja netit ja muuta, mutta silloin niin kuin tuntui vähän siltä, että siellä me maalla lapset ihan rauhakseltaan oltiin. Ja ei tarvinnut, siis mä muistan, että mun vanhemmat esimerkiksi asuttiin omakotitalossa 800 metriä Jämsän keskustasta, niin meillä ei ollut ovet koskaan lukossa. No niin, sitä ei nykypäivänä ei ehkä nytkään enää Jämsässä, mutta se on niin kuin, että kyllä mä koen, että se antoi mulle semmoisen niin kuin aika turvallisen kasvuympäristön sitten kuitenkin. Piti tuossa aikaisemmin keskeyttää, mutta siis Himoksellahan pelataan myös tämmöinen DST-turnaus. Ai jaa. Spiljardissa, okay. Mikä on yksi suurimpia turnauksia. Okei. Siellä on tehty kaikki staget ja välillä jotain bändiäkin esiintyy. Onko se niin kuin kotimainen turnaus vai? Joo. Okei. Saattaa sinne jostain muualtakin tulla, mutta joo, kuitenkin vuosittain pelata. Mutta siis Jämsässä semmoinen tuttu turvallinen ympäristö, mutta miten siihen liittyy sitten Peltsi Peltonen ja henkilöauto? No Peltsi ja Juuso ja Peltsi liittyy Jämsään sillä tavalla, että Jämsässä totta kai niin kuin kaikilla itseään kunnettavilla pienillä paikkakunnilla niin nuoriso ajaa tämmöistä niin kuin kyläkierrosta siellä, että ajetaan tämmöistä niin kuin rallia, eli hypätään autoon ja ajetaan keskustan toisesta päästä toiseen päähän. Jämsähän on itse asiassa liian vähän tunnettu siitä, että siellä on hirmu monta liikenneympyrää. Okay. Niin ne liikenneympyrät aika kivasti niin kuin rajas sitä tavallaan, että ajetaan niin kuin kauimmasta liikenneympyrästä sinne kauimpaan ja siellä käännytään ja sitten ajellaan. Mutta mä siellä 16-vuotiaana, kun pääsin joskus jotenkin isompien poikien kyytiin sitten, jossa musiikki jumputti ja supparit takaloosterissa, niin siellä välillä myös radio sitten soi. Ja Juuso ja Peltsi oli silloin tuolla Yle X:llä, tai oliko se sitten vielä siinä kohtaa Radio Mafia, mutta joka tapauksessa siellä Ylellä niin oli isoja tähtiä, radiotähtiä, ja mä 16-vuotiaana sitä kuuntelin siellä, ja silloin mulla syttyi semmoinen lamppu, että esiintyminen oli aina semmoista, tai mä tykkäsin ihmisten hauskuuttamisesta, mä nautin siitä, kun sain muut nauramaan, niin jotenkin mulla siellä sitten niin kuin syttyi semmoinen ajatus, kun me sitä radioa kuunneltiin ja naurettiin jollekin hauskalle jutulle, että toi voisi olla aika hauska työ, että noihän tekee niin kuin työkseen. Ja siitä mulla ehkä lähti se semmoinen kipinä ja niin kuin ajatus siitä, että voisiko niin kuin tämmöinen radiojuontajuus, voisiko se olla niin kuin mun työ. Joo. Ja miten se sitten eteni? Sä sanoit, että oli vähän tommoinen synkempi kokemus, kun et päässyt tiettyyn lukioon, mutta sitten sä menit sen jälkeen minne? Mä menin sieltä sitten lukion jälkeen, mulla oli ajatus se, että pitää mennä niin kuin yliopistoon opiskelemaan, mutta en päässyt sinne sitten ja ajattelin, että ei hätää,
mennään armeijaa suorittamaan tässä välissä. Ja sitten tässäkin ehkä tulee se semmoinen, itse asiassa tässä armeijassa joku semmoinen, saattaa liittyä myös nuoruuteen, mutta semmoinen niin kuin tarve tavallaan vähän kohahduttaa ja tehdä jotain, joka herättää huomiota, koska mä jämsäläisenä, Jämsä tuolla kuitenkin Keski-Suomessa, niin mä menin sinne kutsuntoihin ja sanoin, että mä haluan Dragsvikiin armeija, eli ruotsinkieliseen asepalvelukseen. Ja Pratanny svenska. Joo, ja Pratanny svenska, ja näin multa kysyttiin myöskin siellä, ja vähän tuolla samalla yllättyneellä ilmeellä, että, niin kuin, että anteeksi, oletteko te ruotsinkielinen, ja voit kuvitella keskisuomalainen joku eversti, joka ei joutunut sanakaan puhua ruotsia työkseen, niin meni aivan niin kuin jäihin, koska hänen kuitenkin kuuluisi sitä puhua, ja ne yritti mua puhua siellä ympäri, kun selvisi, että mulla ei ole minkäännäköisiä kukaan mun sukulainen ei ole ruotsinkielinen. Ne sanoi, että et sä pärjää siellä, mä sanoin, että laittakaa vaan, että mä tiedän, että siellä on muitakin suomenkielisiä, ja sinne mä sitten päädyin. No kävin sen, ja tämän jälkeen hain sitten uudestaan, niin kun ajattelin, että media-alaa haluan opiskella, mutta en päässyt sitten sinne yliopistoon toisellakaan yrittämällä, ja sitten vähän niin kuin tuurin kautta äitini vinkkasi, että ootko miettinyt Juuso tämmöisiä opistoja, tämmöisiä media-opistoja, ja sitten mä aloin siitä vähän niin kuin selvittelemään, että no tämähän voisi olla vaihtoehto, ja päädyin sitten tuonne niin kuin Ylöjärven viereen Ylisiin, jossa sijaitsi silloin tämmöinen Voijomaan opisto, tämmöinen media-alan juttu, ja aloitin siellä sitten radio- ja TV-linjalla opinnot. Joo. Mites mä vähän hyppään ajassa eteenpäin. Opintojen jälkeen niin sä rupesit hakemaan töitä hyvin sinnikkäästi, ja silloin sulle kuitenkin sit sanottiin, että tämmönen niin kuin opisto ei nyt välttämättä ole kuitenkaan semmoinen ensimmäinen vaihtoehto, että pääsee edes töihin. Joo, ei kyllä mulle sanottiin, mä soitin silloin tuonne Pöllölaaksoon MTV3 jollekin uutispäällikölle hyvin itsevarmana ja esitteli itteni ja kerroi, että tässä on vähän kaiken näköistä jo tullut tässä tehty ja elämää koettu ja näin, niin sitten sieltä kohteliaasti mulle ilmoitettiin, että no meille niin kuin ensisijaisesti ensin tullaan sieltä yliopisto-opiskelijat, tulee harjoittelu ja sitten on ammattikorkeakouluopiskelijat ja sitten jos paikkoja sattuisi jäämään, niin ehkä voisi harkita ja sitten mä ymmärsin, että okei, että ei tämä ihan niin helppoa ole, että kyllä tämä vaatii jotain niin kuin muita kikkoja. Ja sitten mä hakeuduinkin sen jälkeisenä kesänä, mä olin hakenut ammattikorkeaseen opiskelemaan ja en ollut vielä päässyt sinne, mutta halusin kovasti niitä töitä tehdä, niin mä sitten tuolla tuonne Turkuun Radio Sataan soitin ja mä olin keksinyt, että mä tarjoan niille itteeni sillä lailla, että mä sanon, että ottakaa mut työmarkkinatuella, kun mä olin kuullut jostain, että sillä voi mennä. Sehän oli ihan ovella, eikö se ollut? Aika hyvin oivallettu. Eikö se ollut? Niin sitten mä pääsin sillä lailla, että hei, ei tarvinnut maksaa siitä pennin latia ja sitten mä kävin siellä töissä sen kesän ja tein siellä päivittää erilaisia reportaaseja. Turussahan sehän on tämmöisten käsityöläismessujen ja sinappi- ja silakkamarkkinoiden luvattu maa. Että aika paljon tuli sen kesän aikana erilaisissa tämmöisissä tilaisuuksissa pyörittää. 8 vuotta Turussa asuneena. Niin, sä tiedät, miten se menee. Mä itse asiassa pakko kertoa tähän, näin leikatkaa pois tää ja sitä pidentää tätä, mutta mä yhtenä päivänä mut lähetettiin sitten tonne Turun lentokentälle. Joo. Mä olin käynyt aikaisemmalla viikolla tekemään näitä reportaaseja. Mä olin haastatellut jonkun tämmöisen unkarilaisen ravintolan pitäjää, joka kokkaili siinä jotain. Ja hän oli tämmöinen, olisiko se ollut tämmöinen joku ravintolalaiva itse asiassa, mitä hän pyöritti. Niin mulla leuka loksahti alas, kun seuraavalla viikolla mä menin Turun lentokentälle. Siellä oli joku pienlentokoneyhdistyksen jotkut peijaiset menossa. Ja sitten siellä oli tarkoitus hypätä niin kuin koneen kyytiin. Ja mä menin sinne koneeseen sitten ja sieltä pieni luukku aukeaa. Niin tämä sama unkarilainen ravintoloitsija ukko kattoo mua silmiin siinä. Mä oon niin kuin, että hetkinen, tää on kokki. Että nyt mitä täällä tapahtuu? Mutta osoittautui, että hän on myös sitten lentoharrastaja. Hän käytti mua. Me mentiin sitten Turun keskustan ympärillä. Siinä mentiin ja katseltiin sitä hänen ravintolalaivaa sieltä yläilmoista saakka. Ei yhtään hullumpi. Ei. Se on muuten itse asiassa aika siisti olla pienkoneen kyydissä. On, ehdottomasti. Siis se oli kyllä mulle, mä en pelkää korkeita paikkoja, niin se oli ihan kiva. Ja toikin on, vaikka se oli tämmöinen kesähessuduuni, niin kyllä siinä kaiken näköistä pääsee näkemään ja kokea ja tarinoita saa vyölle sitten, koska ehkä mun ala on semmoinen, että kyllä tässä tarinoita tarvitaan. Hei, tässähän pitää nyt hyppää kans toiseen tähän lentämiseen. Joo. Siis mullahan on tämmöinen työstä kytky tällaiseen Harri Kantoon. Joo. Ja se on Suomen maajoukkuessa lentää taitomaajoukkue. Ai jaa, okei. Okay. Joo. Ja heillä on tämmöinen oma kone, millä lentelee semmoinen pikkasen räväkämpi. Joo, mä voin kuvitella. Menee suoraan ylös tällä tavalla ja sitten se on hiljaa tulee tälleen ja tippuu alaspäin. Ja kiitoradan päällä kääntyy tämmöinen. Kiinnostaisiko? No, nyt tapaa, kun tämä on niin kuin julkinen tilanne, että en mä koskaan tommoselle ei sano, mutta mä just mietin, että onkohan toise, missä sitten alkaa ja mullakin tulee korkeampi. No se on yhdet pyhät kätelty, se on näin.
sitten kun sulle sopii, niin, niin tämän vuoden puolella, niin mä oon Harri yhteydessä, niin käydään semmoinen kieto. Tämä on hyvä esimerkki siitä, että kun tapaat erilaisia ihmisiä ja meet erilaisiin tilanteisiin, että mä tulin tänne puhumaan biljardista ja nyt mä oon luultavasti taitolentokoneen kyynissä, että näin se elämän sattumukset menee. Se on Billiard Lovers Finland, aika tuommoinen laaja skaala. Joo. Mutta itse asiassa siis biljiksessä on se hyvä puoli, että oikeasti tuntee todella paljon erilaisia ihmisiä. Niin mä voin kuvitella, että biljardi niin kun harrastuksena on semmoinen, että jos sä menet biljardisalille niin, ja alkaisit kyselemään, että mitä nämä ihmiset, jotka täällä pelaa sitä niin kun aktiivisesti, mutta harrastusmielessä, niin veikkaan, että aika laaja ammattiryhmä sieltä tulee. Et se ei ole mikään, niin kun, et vois vaikka näin, että okei, että siellä kasipalloa niin kun duunarit painaa menee, mutta ei mä voi kuvitella hyvin, että siellä on niin kun ihan kaikkea toimitusjohtajasta. On siis toimarista, lentäjiä ja maalarimestareja just ja näin, siivuja ja työttömiä. Ja mikä parasta, niin tämän pöydän äärellä, niin mä koen, että jollakin tavalla yksi maailman tasa-arvoisimmista paikoista. Mm. Koska hyvin sanottu. Sinne tittelit karisee niin kuin oikeasti täysin pois. Jep. Silloin on pöytä. Jos et sä saa niitä palloja pussiin, niin sä häviät. Siinä ei paljon auta, että joo, mikä status sulla niin kuin on. Niinpä. Sitten sä oot vaan laitat leuan rintaan ja lähdet veden pois siitä. Nimenomaan. Se on. Mutta toi on kyllä hyvä pointti, koska niitä ei kuitenkaan niin hirveästi niitä semmoisia lajeja ole, mitkä oikeasti rehellisesti olisi niin kuin tietyllä tavalla kaikille mahdollisia. Et kyllä se, niin kuin, kyllä se niin kuin vaatii, tai niin kuin monessa lajissa on sitten, että esimerkiksi taloudelliset resurssit tulee niin kuin vastaan. Ja tämähän on aika halpa harrastus sille. Että niin ja pystyy olemaan semmoinen. Kyllä. Joo. Tuskin tämä sulle kauhean halpa harrastus on ollut, sä oot niin himmobiljardimies, että no ei, mä siis, meillä on 60 kuukausimaksu klubissa. Voit mennä. Niin ei se ole senkaan. Pelaat niin paljon kuin haluat, sulla on oma avainklipsi ja siellä on keittiöt ja netit. Just näin. Mutta ehdottomasti siis kaikille mahdollinen laji ja itse asiassa ihan sama kuinka halpa laji on, niin kyllä hifistelemällä sitten, että kaikkea myös niinku rahaa saa laitettua. Saa. Mutta pidän kyllä tästä ajatuksesta, että, ja se on juuri näin, miten sanoit, että tämä on varmasti tämän pöydän äärellä, se on niinku tasa-arvoinen paikka tässä nykymaailmassa varsinkin. Niin. Se on, ja se on kyllä ihan kiva huomata, että ihmiset ihan vilpittömästi niinku aidosti ystävystyy. Joo. Ja se monelle tulee yllätyksenä, just kun joku tekee jotakin ja joku niin ei. Ja just sille, näin. Että ihan kiva. Mutta hei, takaisin tuohon sun uraan ja siihen, miten sä oot tavallaan ajautunut. No määrätietoisesti sä oot 16-vuotiaasta asti halunnut tai ollut ehkä tuolla niinku takaraivossa se, että sä haluat radioon ja ehkä telkkariin ja näin poispäin. Ja käytiin nämä kouluvaiheet läpi sun muuta ja sitten sä tapasit jonkun sun kaverin, kuka oli töissä tällaisella, kun oliko sut TV? Joo, kyllä, näin kävi. Mä jotenkin koen sillä, että jos mä itse mietin omaa niin kuin elämää ylipäätään, niin on tiettyjä semmosia, niin kuin pystyy ehkä sanomaan just tämmösiä niin kuin hetkiä elämässä, mitkä on ollut jollain tavalla käänteen tekeviä ja siihen liittyy jotain semmoista niin kuin mä ehkä ajattelen sillä, että se on jonkinnäköinen semmoinen kohtalon johdatus tai jotain sellaista, että niissä hetkissä vaan pitää olla hereillä, että ne voi mennä myös ohi. Mutta tosissaan mä tapasin kaverin, johon olin tutustunut muutama vuotta aikaisemmin sillä vähän niin kuin nopeasti. Me päädyttiinkin niin kuin samaan kouluun, samalle koululuokalle. Media-alaa kyllä opiskelee, mutta hän oli siellä SubTVllä töissä ja sitten kun me oltiin siinä jo vähän kaverattu aikaisemmin, niin hän sitten ehdotti mulle siinä jossain kohtaa, että hei, että hän haluaisi tämmöistä ja tämmöistä ohjelmaa tehdä tuolla, että lähtisitkö tekemään. Ja mä sitten tartuin siihen niin kuin tilaisuuteen ja se sitten johdatti mua siitä eteenpäin, että kun tämä kaveri olikin siellä jo alalla ja mä pääsin sitten tekemään niitä tämän alan töitä, mitä nytkin teen. Ja hänellä sitten sattuikin olemaan kaikenlaisia tuttuja siellä ja sitten mä päädyin niin kuin aika nopeasti sillä tavalla, että mulla oli se tilanne, että mulle tarjottiin ihan niin kuin kuukausipalkkaista työtä alalta. Ja silloin itse asiassa sitten se koulu jäi mulla hetkellisesti niin kuin ei voinut tuntua huonolle. Ei todellakaan, kyllä se tuntui itse asiassa todella hyvältä ja siinä oli semmoinen tilanne, että mulla sitten sattui onneksi olemaan silloin siellä, kun pääsin tuonne Voice TV:lle tekemään, niin sehän oli aika semmoista, niin kuin voisiko sanoa, että kyllä se semmoisen nuorelle miehelle, mä olin 21-vuotias silloin, kun mä oon mennyt sinne ja mä olin niin kuin talon nuorin siellä,
niin, kyllähän se aika makealtakin tuntui. Mutta mulla luojan kiitos oli pikkasen vanhempi kollega, joka oli ollut alalla pidempään, ja hän oli tämmöinen niin kuin hyvin jalat maassa tyyppi. Niin sitten mä häntä katsoin ylöspäin, ja hän piti mulla siinä niin kuin jalat maassa, koska siinä olisi voinut varmaan alkaa sitten henkselit vähän paukkuakin jossain vaiheessa, mutta näin ei onneksi käynyt. Sä siis voisit ja vielä tapasit myös Heikki Paasosen. Joo, meillä on Heikin kanssa semmoinen, Heikille vaan terveisiä. Mä en tiedä, onko hän biljardimiehen. Luultavasti on, kun on niin lahjakas, että kyllä se, niin kuin, kyllä se ainakin auttavasti osaa pelata. Mutta pari tuntia tuossa noin tekniikkaa. Niin joo. Se on kanssa kilpailuhenkinen kaveri, mutta Heikki Paasonen oli silloin jo ollut sitten Idols-ohjelmassa ponnahtanut niin kuin koko kansan suosikiksi. Että se oli niin kuin, hän on mua vuoden vaan vanhempi, mutta hän oli jo niin kuin sillain iso TV-tähti. Heikki oli silloin siellä Voisella, oli lähdössä siitä pestistä, mihin mä olin sitten tulossa. Niin hänen kanssa tein koekuvauksen silloin, puhutaan varmaan vuodesta 2007, ja hän oli mukana mun koekuvauksessa. Ja mäkin päädyin siitä sitten alalle, ja me ollaan Heikin kanssa sitten vuosien saatossa aina törmätty erilaisissa paikoissa ja näin, mutta jossain vaiheessa alettiin jo naureskeleenkin sitä, että kun se on niin pieni ala Suomessa, että mitä on mahdollista, että me ei olla yhtäkään ohjelmaa tehty niin kuin yhdessä. Että se on se koekuvausnauha edelleen se, kunnes sitten viime kesänä, puhutaan vuodesta 2022, niin me tehtiin tämmöistä suorinta reittiä ohjelmaa, mistä voidaan nyt virallisesti sanoa, että hän juonsi ohjelmaa ja mä olin tämmöinen sitten toinen panelisteista, niin se on nyt sitten semmoinen meidän ensimmäinen yhteinen ohjelma. Että seuraava sitten ehkä 20 vuoden päästä taas. Että. Niin, mitä siitä nyt tulee? 15 vuotta joo. Väistelit toisen. Joo, näin on. Miten monessa ohjelmassa sä oot ollut mukana? Pitäisi varmaan melkein jo aika nopea Wikipediasta katsoa, mutta sehän on tavallaan, niin kuin, tämä on aina hyvä muistutus itsellekin, kun sitä aina miettii välillä sitä, että no mitsi, mitä tässä pitäisi vielä ja pitäisi tehdä sitä ja tätä, niin sitten jos alkaa niin kuin muistelemaan, että no mitäs kaikkea tässä on tehty, mutta mitäköhän mä nyt heittäisin sitten niin kuin TV-ohjelmia. Että mä sanotaan, että mitkä on sellaiset mielenkiintoisemmat, mitä sulla on jäänyt itselleen niin kuin no se mieleen. Se on niin kuin tärkeimpiä ehkä ohjelmia sillä tavalla, ehkä sen niin kuin uran ja sitten toisaalta, että, ollut niin kuin, että siinä on ollut jotain spesiaalia. Niin kyllä mä sanoin, että toki se ensimmäinen, se Sub-TV, me tehtiin sinne tämmöistä niin kuin nuorten ohjelmaa tämmöiselle niin kuin chattipohjalle tavallaan, että se oli niin kuin sen piti olla chattiohjelma, mutta sitten siitä tulikin nuorten ohjelma ja sitten me saatiin sieltä firmasta itse asiassa aika paljon noottia, että kun sinne ei tullut niin paljon niitä viestejä, tekstiviestejä, mutta kanava halusi pitää sitä, koska sinne tulikin nuoria katsojia sille ohjelmalle. Siinä kävi vähän tuuria ja se oli mulle semmoinen iso opinpaikka, niin se on ollut mulle tärkeä. Sitten sen jälkeen tämä Voice TV, niin se oli ammatillisesti kanssa, niin kuin ammatillisen kehittymisen kannalta niin kuin jatko sille ja ehkä hyppy niin kuin sinne sitten niiden, niin kuin, että alkoi olla niin kuin ammattilaisia jotenkin joka puolella. Että mulla tuli semmoinen, että vau, että tässä on nyt, nämä on niin kuin, että nyt pitää, tässä pitää onnistua. Niin se on ollut sillä lailla iso. Ja sitten ehkä seuraava telkkarin puolella oli Suomen surkein kuski, jota mulle tarjottiin vähän sillä lailla. Se tuli vähän niin kuin 1-2 yllättäen. Taas oli monta vuotta mennyt aikaa välissä ja sitten ihminen, jonka mä olin tavannut ja joka oli sanonut, että hei, sulla olisi kyllä kiva löytää, että sä oot hyvä tyyppi, että sulla olisi kiva löytää joku hyvä ohjelma, niin hän sitten soitti, että no nyt täällä olisi tämmöinen, että onko sulla ajokortti. Ja siitä lähti sitten se Suomen surkein kuskisaaga. Se on ohjelma, jota edelleen tehdään, mun mielestä se on mahtava viihdeohjelma ja sen tekeminen oli niinku todella hauskaa. Meillä oli tosi hyvä porukka, siinä oli upea ohjaaja ja hyviä niinku tyyppejä sillä, että se oli mulle semmoinen niinku että oikein, niin kuin, nyt kun muistelen sitä oikein, niin oli kyllä tosi hauskaa tehdä. Ja kyllä suuri osa niin kuin jutuista on ollut hauskoja tehdä, mutta se nyt niin kuin on sillä tavalla jotenkin jäänyt mieleen. Ja ehkä sitten seuraava, mä oon tehnyt siinä kyllä kaiken näköisiä juttuja, mutta kyllä mä sitten nostan mun uralta, niin Selviytyjät Suomi on ollut semmoinen, siitä tuli iso ohjelma ja siinä myöskin ehkä niin kuin sama kokemus, että niin kuin ammattilaisia, joita voin katsoa ylöspäin, niin oli niin kuin mukana tekemässä sitä ja se oli tosi hauskaa, se oli semmoinen tekemisen meininki oli kova, se on aika raskas projekti tehdä aina, mutta on kiva tehdä hyviä ohjelmia. Suomen kokoisessa maassa varsinkin, siis Suomessa on paljon hyviä tekijöitä, mutta meilläkin niin kuin budjetit on hyvin rajallisia ja ohjelmia tehdään aika vähän, niin sitä mä oon tosi paljon arvostanut, että mä pääsin sitä tekemään, koska sitä jotenkin kun katsoo edelleen, jos mä katson sitä ohjelmaa, niin mä voin niin kuin todeta sillä, että tää on tosi hyvä TV-ohjelma, että tää on, niin kuin, tää on laadukas ja tää on hyvä, niin se on ollut semmoinen ja sitä kautta mä pääsin itse asiassa, jatkan vielä sen verran, Selviytyjät Suomi oli mulle myös sen takia on ollut tärkeä ohjelma, koska sitä tehdään tuolla maailman äärissä ja siellä on niin kuin sitten eurooppalaisia tekijöitä tosi paljon, että mä itse asiassa työskentelin siellä ennen kaikkea hollantilaisten kanssa ja Hollanti on aika iso TV-maa, niin
jotenkin siinä niissä ympyröissä tavallaan pyöriminen oli itselle ammatillisesti hieno juttu. Ja varsinkin kun mä sain sieltä vielä sitten sen semmoisen niin kuin arvostuksen, että nämä hollantilaiset, jotka tekee tosissaan eurooppalaisessa mittakaavassa niin kuin isoja TV-juttuja ja näin, niin sain heiltä niin kuin semmoista ammatillista arvostusta. Ja se on ollut itselle niin kuin tosi sillä lämmittävää, että se on mulle ollut aina niin kuin tärkeää. Että kiva, jos ihmiset tykkää ja ihmiset nauraa, mutta mulle jotenkin se kollegoiden niin kuin arvostus on ollut aina tärkeää sillä, että mä toivon, että mut muistetaan sitten, kun mulla nämä hommat joskus loppuu, niin mä toivoisin, että mut muistetaan sillä, että toi oli niin kuin hyvä tyyppi ja hyvä tekijä, niin se on mulle niin kuin tärkeää. Kyllä, varmasti. Tuossa kun kuunnellut ja aikaisemmin tuossa keskusteltiin, niin tulee väistämättä mieleen se, että miten tärkeä on luoda kontakteja ja tutustua ihmisiin. Ja ehkä myös käyttäytyä näitä ihmisiä kohtaan järkevästi. Kyllä. Koska koskaan ei tiedä, että mitä tapahtuu niin kuin sunkin kohdalla. Kyllä. Pari tällaista niin kuin ns. Onnenkantamoista ja tota, niin yhtäkkiä tuleekin töitä. Toki oma ammattitaito ja se, miten niin kuin itse tekee asioita varmasti niin kuin on erittäin ratkaiseva, mutta saattaa tapahtua. On ahkera ja määrätietoinen. Niin. Joo, ja ihmisten kanssa pitää, siis se on ylipäätään niin kuin tässä työelämässä toki niin kuin se kontaktien luominen ja se, että ollaan niin kuin jotenkin niin kuin ihmisten kanssa sillai tota, niin kuin ollaan ihmisiä ihmisille, niin se on mun mielestä tosi tärkeää. Ja sit niin kuin, mä oon monesti miettinyt sitä, että mitä niin kuin omille nyt, kun on niin kuin jälkikasvua, niin että mitä nyt sitten, niin kuin, että onko mulla jotain semmoista erityistä, mitä mä toivoisin niin kuin heille välitet, niin kuin, tai jotenkin semmoisena elämän oppina. Niin sit mä oon tajunnut, että mun mantra on se, että mä haluaisin, että mun lapset jotenkin, että mä pystyisin heille välittämään semmoisen asian, että on tosi tärkeä, niin kuin, että ihmisten pitää auttaa toisiaan. Se on niin kuin se juttu, että niin kuin, semmoista jeesiä pitää antaa. Se on tullut ehkä mun niin kuin vanhemmilta sillä tavalla, että mun isä oli aika semmoinen niin kuin, jotenkin sillä tavalla, että hän niin kuin, hän esimerkiksi, että jos piti joku johonkin heittää ja viedä ja kaikkea, niin hän aina niin kuin sillai yritti kyllä niin kuin auttaa muita. Ja jos joku jotain apua tarvi, niin halusi niin kuin auttaa ja se on sitten tarttunut muhun. Ja mä koen, että sen varsinkin siis vielä tämä maailma, kun on tässä niin kuin menee aikamoista hyrskymyrskyä eteenpäin, niin se jotenkin vielä korostuu se semmoinen, että ollaan ihmisille kivoja ja pyritään niin kuin oikeasti auttamaan ihmisiä niin kuin se omien mahdollisuuksien mukaan, mutta että se niin kuin, että ei täällä niin kuin yksin pärjätä. Et se on kyllä niinku fakta. Joo, se saattaa kuulostaa jonkun korvaa vähän sellaiselle niinku kiisselille tai kliselle, että ole ihminen ihmiselle, mutta se on aika totta. Se on oikeasti totta. Joo, ja se valitettavasti sitä niinku näkee, kun ei olla, niin sitä näkee on. Valitettavan paljon. Ja varsinkin somet, kaikki kommentit tällaiset, se löytyy niin paljon sellaista soopaa, mitä niinku, mä en niinku jaksa ymmärtää, miten ihmiset jaksaa. Se on, ja se kertoo niinku pahasta olosta ja sellaisesta, ja sitten niinku just toi, että niinku osattaisiin jotenkin, että kun me hirmu paljon, mikä on ihan luonnollistakin se, mutta me niinku, me mennään vähän laput silmillä ja ajatellaan niin kuin itseämme ja niitä, sitä niin kuin omaa ja itseä ja ehkä niitä läheisiä siinä. Se on tosi fine myös. Kyllähän se sitäkin pitää ajatella sillä lailla, mutta niin kuin just mahdollisuuksien mukaan. Ja se, mikä tässä, mähän teen niin kuin viihdettä työkseni ja se on just niin kuin puhuttiin tuossa alussa, että sehän on semmoinen vitsi vähän sillä lailla, että no, että eihän nämä niin kuin, siis mun lapsetkin nauraa mulle, tiedätkö, että jos ne kysyy multa, että mitä sä oot tehnyt tänään työpäivänä, no me oltiin Heikki Paasosen kanssa, niin meitä ammuttiin, meille räjäytettiin kakkunaamaan jossain kuvauksissa. Niin kyllähän se nyt kuulostaa, että eihän toi nyt, että ei, kyllä isi ei tee ihan oikeita töitä. Mutta tota, tämmöinen työ, julkinen työ mahdollistaa toisaalta myös sen, että mä oon tavannut hirveästi ihmisiä, mulle vastataan puhelimeen, jos mä soitan, niin mä oon kyllä pyrkinyt sitä jollain tavalla myöskin sit hyödyntään siinä, että niin kun sais sillä jotain niin kun hyviä juttuja aikaiseksi myös sen niin kun viihteen lisäksi, mikä sinänsä on tärkeää. Ihmisille on tärkeää se, että kaiken vaikka semmoisen aika, missä me nyt eletään, on sellaista, että siellä on niin kun vakavia oikeita asioita, mutta jotta ihmiset jaksaa sitä, niin välillä olisi hyvä myös nauraa, että huumori auttaa niin kuin vaikeiden aikojen yli. Ja mä koen, että tuolla radiossa ja telkkarissa niin tavallaan me pyritään niin kuin tarjoamaan sitä. Että vaikka se onkin vaan viihdettä, mutta se viihde on tosi tärkeää myös ihmisille niin kyllä se on. Arjessa. Ja toisille se on ainoa kanava, ei ole ketään muuta. Niinpä, se on jo näin. Valitettavasti. Mut mites biljardi? No, nyt kun kysyit, niin tota, kyllä se biljardikin, mä en ole
en voi sanoa, että olisin biljardin aktiivi harrastaja, en ole koskaan ollut, mutta kyllä se biljardi, kun sä sitä multa joskus vähän niin kuin kysyit, niin mä aika nopeasti tajusin, että kyllä munkin elämään jollain tavalla biljardi on liittynyt. Koska mun mielestä, mä koen näin, että Suomessahan on paljon tämmöisiä, kun asutaan pienillä paikkakunnilla varsinkin, isommillakin varmasti on, mutta mun kokemus on sieltä, niin on nuorisotaloja ja sitten on tämmöisiä seurakunnan, nekin ehkä nuorisotaloja ja näin, mutta usein siihen liittyy jotain niin kuin rippikouluaikaa ja tällaista ja sitten on niin kuin seurakunnan tämmöisiä nuorisotiloja. Niin niistä niin kuin, että jos joku vakiovaruste näistä aina löytyy, niin kyllä se on tämmöinen pöytä. Ja mullakin niin kuin toi biljardi tuli sillä tavalla ehkä siinä just 15-vuotiaan niin kuin rippikouluaikaan, me alettiin sitten hengailemaan niissä paikoissa, siellä oli paljon nuoria ja kaikkea ja näin, ja sitten siellä oli just pääs kuuntelemaan musaa ja saattoi olla bändi jotain hommia, ja sitten just tämä biljardi oli semmoinen, että se mua kiinnosti, ja siellä mä oon sitten niinku alkanut noita palloja tuolla mailalla sörkkiä, ja sitä pelailtiin siellä, ja mä muistan Jämsässäkin, meillä oli yksi semmoinen seurakunnan tämmöinen nuoriso-ohjaaja. Hän taitaa olla itse asiassa jo edes mennyt, mutta hän oli niin kuin, hänet tunnettiin, että hän oli aika hyvä tässä lajissa. Ei ollut hänkään mikään niin kuin ammattilainen, mutta hän kyllä meitä, niin kuin, hän ei antanut sääliä yhtään, että hän ei tietysti antanut enää 15-vuotiaiden kollia voittaa, että hän pelasi täysillä ja se oli semmoinen, mitä tavoiteltiin. Ja jos mä en ihan väärin muista, niin mä oon kerran hänet voittanut siinä ja se oli iso asia, Ja mä muistan, hän oli kova kilpailija, hän myös tappionsa, mutta siinä vaiheessa, kun se peli päätti, niin kyllähän myös harmitti. Häntä vähän harmitti, että kyllä se tunteisiin meni. Että kyllä tämä semmoinen laji myös on, että se ottaa niin kuin sillä tavalla nappaa mukaansa. Mutta sitä me pelattiin ja se jatkui sillä tavalla, että Jämsässä sitten mun kaveriporukas, meitä oli ehkä 5-6 tyyppiä siinä, niin me jotenkin sitten, kun me oltiin sitä biljardia pelattu, niin sitten me jossain vaiheessa tajuttiin, että hotelli Jämsällä sen niin kuin samassa rakennuksessa oli tämmöinen niin kuin sali, biljardisali, jossa oli noita snookerpöytiä. Yeah. Ja sitten me jotenkin niin kuin innostuttiin sitä snookerista ja koettiin, että se nyt on, kun se on vielä niin kuin vaikeampaa ja näin, niin me käytiin sitä snookeria sitten pelailemassa sillä lailla, että niin kuin viikkotasolla ihan käytiin pelaa. Ei me kukaan ei mitään niin kuin oppinut, silloin ei YouTubesta vielä löytynyt mitään opasvideoita eikä mitään, että se oli ihan sillä niin kuin, että mailla käteen ja sitten sinne päin ja jostain just sen verran luettiin sieltä jostain salin seinältä niin kuin säännöt, että miten tämä pistelasku tässä menee, mutta että sitä me pelattiin ja sitten mulla niin kuin jäi ne jutut tavallaan, että se oli semmoista niin kuin harrastelua ja tekemistä, mutta sitten tuossa joskus reilu parikymppisenä, niin sen jälkeen kun mä muutin tänne pääkaupunkiseudulle, niin mäkin olen tuossa Ritsissä ja muissa käynyt niin kuin yhden tietyn kaverin kanssa meillä oli semmoista sit ihan, että niin kuin nähtiin toisiamme ja sitten meillä oli se, niin kuin, että no mitäs me tehtäisiin, no käydään pelaan bilistä. Ja sitten me käytiin siinä pelailemassa ja vaihtamassa kuulumisia ja sen verran oli ne panosta pöydässä, että siinä jos sitten jotain virvokkeita nautittiin samalla, niin kyllä se niin oli, että se kumpi useamman pelin voitti, niin sen ei tarvinnut sitten maksaa sitä. Että. Kyllä, kolminkertainen maailmanmestari Mika Immonen aloitti Ritz-biljardista. Joo, niin just, kyllä. Pasasen Ville, itse asiassa on tuossa seinällä oikeanpuolimainen, niin juontaa Eurosporttia ja myöskin sieltä joo. Ritsistä. Mites toi Vesa-Matti Loiri, oliko hän Ritsin kävijä vai pelasiko hän jossain muualla? Kyllä, kävi monessa paikassa pelaamassa. Se oli ihan semmoinen keskitason pelaaja. Joskus oli jopa Suomen Biljardiliiton puheenjohtaja. Joo, koska Vesa-Matti Loiri ja Uuno Armeijan leivissä hän on niin kuin legendaarinen elokuva tietylle sukupolvelle, muun muassa mulle. Ja siinä tämä biljardikohtaushan on, niin kuin, on semmoinen niin kuin Suomen TV-historian niin kuin tietty tämmöinen legendaarinen. On. Siis, ja silloin just sitten, kun selvisi itsellekin, mä oon sen lapsen nähnyt ekan kerran, ja sitten kun sitä on vanhempana katsonut, niin jossain vaiheessa mulle selvisi, että joo, että hänhän osaa itse oikeasti pelata, hän on niin kuin itse lyönyt nämä lyönnit tässä, ainakin oletan näin. Kyllä. Ja yksi semmoinen itse asiassa, että just kun mä en ole kummonen pelaaja, mutta sitä mä yritin kovasti harjoitella, että kun hän tekee siinä semmoisen lyönnin, että siellä on niinku tuossa keskipusseilla on pallot ja sitten hän lyö niinku semmoisen voimakkaan alakierteen siihen niin, että hän saa niinku tuolta ja toiselta puolelta samaan aikaan. Mä muistan, että sitä me treenattiin siellä Jämsässä siellä nuorisotalollakin, että yritettiin saada sitä alakierrettä siihen palloon ja kyllä se välillä niinku jotenkin onnistui, mutta en mä sitä ehkä voi sanoa sillä, että mä olisin sitä ihan täysin kiinni saanut, mutta sitä me koitettiin niinku saada, että saataisiin tämmöinen trikkilyönti tehtyä. Kyllä, voidaan kohta tehdä se, mutta päästiin tuohon sellaiseen aiheeseen, jutellaan pikkasen vielä lisää. Ja
Tulee mielenkiintoinen setti nimittäin, kun puhuit toi nuorisotalot. Joo. Niin jatketaan siitä ensi jaksossa.